Woodmanin edustamat Perlightin hierontakynttilät on valmistettu luomukookosvahasta ja niitä on 9 eri tuoksua. Kynttilä sytytetään ja odotetaan 5-10 minuuttia, kunnes vaha on sulanut. Vahaa voidaan tämän jälkeen levittää iholle. Vaha ei ole kuumaa, koska kookosvaha sulaa jo 28 asteessa. Vaha on erittäin riittoisaa. Luomuhierontakynttilä Bliss vadelmakreippi voitti toisen sijan Malmön Scandinavian Natural Products messuilla Best Organic Non-Food Product-kategoriassa. Hierontakynttilät ovat mitä ihanin lahja ylelliseen hemmotteluhetkeen arjen keskellä, itselle tai läheisille.